tere päevast! Se ei puhu erittäin hyvin suomeksi. Mutta kyllä se ystävän tunne on. Aina se tunne. Sitä painoa ei mene tuonne perään hirveästi, niin siitä pitäisi jo ottaa kiinni. Kun mä otan se paino, niin se menee alemmas. Yhdellä puolella on tuukkari ja toisella puolella lennuk. Kes tahab, see purjetab, kes tahab, see sukeldub, kes tahab, see lendab. Size doesn't matter.